Niin kuin tuossa laulussa, että älä hylkää, älä pelkää. Maailma vapisee ja pelkää. Mutta se ei kuulu uskoville. Minäkin ennen pelkäsin jopa omaa varjoani. Kun olin synnin kahleissa. Kun olin käyttänyt tarpeeksi paljon kaikkia moskaa, mikä tuhoaa ihmisen. Niin joskus aamutuimaan, kun jostakin heräs puiston penkiltä tai puiston penkin alta, niin sattui, että pelkäs omaan varjoonsa. Terveiset Kemistä, ja siellä on lunta, oikeastaan sinä voisit tilata junakuormallisen tännekin sitä lunta. On meillä lunta. Oli sitä mun nuoruudessa, ei sen puolen sitä lunta. Aika mukavasti joskus, kun muistan kouluaikana, kun piti mennä mittaamaan sitä lumen vahvuutta. Ja te vanhemmat ihmiset, sisaret ja veljet, muistatte, kun oli koulussa semmoinen metrimittainen, se oli se metrimittainen, kun oli siinä taulun. Se oli musta, punainen ja valkoisen, eikö se ollut viivottimen, niin sillä piti mennä mittaamaan sitten minun lumivahvuuksia joulualla. Mikä vuosi se oli, onko se 56 vai jotain sellaista. Opettaja, että meppäs mittaamaan ja otat sieltä aukeelta ja sitten otat sieltä metsästä, mutta älä puitten juurelta, sieltä puitten välistä. Ja muistan, että se metrinen keppi, niin eipä sitä juuri mitään jäänyt. Se oli melkein sen verran sitä lunta oli siihen aikaan joulun alla. Niin kyllä se nyttenkin on, niin naapuritalo, kun katselen, niin näkyy katto vaan siitä naapuritalosta. Mutta tämähän kuuluu talveen kaikki, eikö näin? Terveiset todella. Kaukomailla olin käymässä tuolla 10. kerran Pattajalla Ari Vuotilan kanssa ja pari muuta veljiä. En olisi lähtenyt. Mä sanon vaimolle, että minä en turistimatkoja tällä iällä enää tee. Seppo veljeni tai Kaaro tai kuka testaa, niin voiko antaa mulle vettä. Että mä oon tullut siihen ikään, mä oon merimiehenä tämän pallon kiertänyt aikanaan, että minä en mene muuta kuin sinne, minkä Herra mua johdattaa ja vie. Kiitos. Vaimo sanoikin, että jos hän tiesi, mikä mua siinä odottaa, niin hän ei olisi päästänyt. Mä sanoin, että kuule, sitä lupaako minä en sinulta kysele. Se on niin, että jos isä sanoo, että menet, niin silloin mennään, vaikka kuuhun, jos siellä yksi astronautti syntinen olisi. Olihan se taas kerran, kun Australiassa joudun sairaalaan. No eikö sitä samaa tapahtu tuolla Pattajalla. Ja olihan se kuule kallis sairaala evankelistan rahoissa, kun vuorokausi maksoi yli 1,5 tonnia. 8 vuorokautta minä olin, että olihan siinä. Se oli sellainen kansainvälinen sairaala, missä mulla oli 3 lääkäriä, ei yksi riittänyt. Ja kaikille pitää katsoa palakka ja ne on sen lypsävät vaan rahaa katoa niin paljon kuin mahdollista. Ja onhan ne hyviä sairaaloita, mutta onneksi tuo vakuutusyhtiö korvasi viikon ja minä korvasin 1 päivän itse. Siihen meni eläke eikä riittänytkään. Mutta mitäpä se siitä, sillä oli tarkoitus. Kun yöllä Ari joutumaan viemään sinne sairaalaan, kun tuli se olo, että nyt tässä lähdetään taivaan kotiin eikä 15. päivä. Otti niin lujille, kun mullahan on tuo aartan repeämä ollut kohta 5 vuotta ja samalla pullistuma. 3,5 senttiä tälläkin hetkellä on aartta pullistunut. Niin sinne lämpöön kun menin, niin otti niin lujille. Ja tosiaan niin minä sitten sanoin isälle, että nytkö sä mua kotiat kutsumassa tänne. Tännekö mun piti tulla kuolemaan Thaimaaseen asti. Niin pyhä henki keho sanoo vaan minulle, että
ei, et sinä tähän vielä kuole, sun työsarkasi ei ole vielä tehty. Että se, minkä minä olen luvannut sinulle, hän tulee, minä tulen tekemään sen sitten hänen armostaan. Ja, mutta olihan se kova paikka, kun tuntui, että ei tästä nousta enää. Ja taas kerran lyötiin kaikenlaista, pari rassia työnnettiin suusta keuhkoihin tuonne. Imettiin nestettä sieltä, erittäin paljon nestettä pois mun kehostani. Ja 8 vuorokaudeksi meni puhekyky, en pystynyt puhumaan ollenkaan. Ja niin poispäin. Ja täällä monenlaista lääkitystä. Ja sitten pääsin sieltä pois, mutta minä heti silloin, kun sinä jouduin, niin soitin Uotila Arille. Tuoppas minun kirjani sieltä hotellista, englanninkielinen kirja. Täällä on yksi lääkäri, joka on Jumalan puhuttelussa. Aina pitää kuunnella Jumalaa. Ja annoin hänelle, keskusteltiin, minä nyt merimiesenglanti jonkun verran heitä, että sillä tulee toime, ettei orjaksi myydä. Ja keskustelin hänen kanssaan, kerroin omastakin elämästä ja Jeesuksesta. Ja hän otti ilolla sen kirjan vastaan ja sanoi, että hän lähtee tästä lomalle nyt kotipaikkakunnalle tuonne toiselle puolen Taimaata ja minä luen tämän kirjan. Yleensä, joka on sen lukenut, niin hän on myöskin koukut ottanut leukapieleen, koska tässä kirjassa on pelastuksen sanoma. Monet on tullut uskoon, jotka on lukeneet sen kirjan Kemin jokke, mutta ei kirja pelasta, vaan Jeesus pelastaa. Kirja pysäyttää. Ja minä sanoin, että ei ole niin hyvin hoidettu minua sitä, kun siinä sairaalassa hoidettiin. Kun minä lähdin sieltä, niin kaikki työssä olivat nämä hoitajat. Nehän oliko, no miten mä nyt kauniisti voisin kertoa naisihmistä, kuvan kauniita hoitajia. No, minä olin rauhoitettu, kun näin vanha mies on. Niin tuota, ja sitten kun minulla on uskovainen vaimo, niin minä, mutta kun ne saattoivat minut taksille astekuulle ja halasivat minua ja itkivät melkein kuin omaa pappaa, kuulkaas. Oli se jotain. Heillekin olin saanut, vaikka he eivät paljon englantia juuri on ymmärtänyt, jonkun verran oli joku isä, että toiset tulukkas, niin hekin saivat annoksen evankeliumia. Ja tässä sitä nyt ollaan sitten, ja kyllä se on, kun Jumala vie ihmeellisesti. Siellä kun olen useamman 10 kertaa olen käynyt siellä, Jumala on lähettänyt, niin ei ole turhia reissuja tarvitse tehdä kertaakaan. Että tällaisia kuvia siellä on otettu, jos näette, kun minä näytän tuossa. Tämä on Erkin ottama kuva muistaakseni. Näkyykö, mitä siinä tapahtuu? Tämä on muistaakseni siellä sivuilla, siellä, missä me keskustellaan, Facebookissa. Siinä Ari kastoi toisen ja minä toisen. Ja useampia me olemme siellä kasanne kastaa Herran armosta. Ja en ole laskenut, joka lukua pitänyt, mutta kymmeniä. Niitä on tullut uskoon siellä suomalaisia ja vähän muunkin maalaisia. Kerrankin istumme siellä puiston penkillä ja Arin kanssa kahdestaan. Ja siitä on vuosikymmen aikaa varmaan, ja sanoi Arille, että mitäs tänä iltana, että no mennään tuonne rantapenkulle istumaan, siinä ihmisiä kulkee paljon. Siinä rukoiltiin, että Herra, lähetä joku, joka haluaa pelastua. Siihen minun vierin istahtaa iäkkäämpi mies, no jotain minun ikkää. No minähän tietenkin kysyn häneltä, että anteeksi Herra, että englanniksi, että mistä päin sitä ollaan niin kotoosi. Niin hän sanoi sitten, että Norjasta. Mä sanoin, aletaan heittää sitten Norjaa. Niin, ja keskusteltiin. Hän oli merimies, niin kuin minäkin entinen. Ja vähän aikaa ja keskusteltiin ja kerroin omasta elämästäni, että olen seilannut ja norjalaisia kavereita ollut laivassa. Ja sitten mä sanoin, että kuule, miten se on, tunnetko sä Jeesuksen? Että ei, hän on uskovainen. No mä sanoin, haluaisin sitä tulla uskoon. Joo, kyllä. Hän otti Jeesuksen sinä vastaan kuule ja
Niin, Marin kanssa vielä rukoilin, että lähetä vaikka pari kappaletta tähän, pari ihmistä. Ja tuota, hän oli ensimmäinen ja alkoi kiittelemään Jeesusta siinä. Ja, tuota, ja tuli kuuntelemaan meidän lauluja sitten, kun me veljen kanssa laulettiin siinä suomalaisessa ravintolassa, niin tuli sinnekin seuraavalla reissulla. Sattui yhtä aikaa sinne ja oli vieläkin uskossa. No siihen tuli sitten taas yksi mies siihen istumaan ja no minä kysyin, mistä sä oot? No Ruotsista. Ja vanhempi pappa kuulee ja pappakin halusi ottaa Jeesuksen vastaan. Tällaisiin valmiisiin tekoihin, eikö näin? Ne. Ja kuinka mahtavaa on, ja nyt kun oltiin tällä reissulla, niin ajatelkaa siellä uimarannalla Jomtepitsissä, onko siitä kukaan käynyt siellä Jomtepitsissä Pattajalla? Niin siellä, siellä on suomalaisten osasto. Siellä on norjalaisten osasto, ruotsalaisten osasto, sitten on miehimysten osasto myöskin. Ymmärrättekö, miehimysten osasto. Siellä on omat osastot ja minä olen aina oltu siellä suomalaisten osasto, kun saatu evankelio siellä rannassa, missä me kastettiinkin. Sieltä ne heti huusi, vaikka me kastettiin Arikasta. Ja teidän seurakunta taas lisääntyi kahdella, yksi huusi. Niin. Minä sitten menin, kun pääsin sairaalasta sinne. Tulee sellainen vanhempi pariskunta, joka tyrmäsi heti silloin ensimmäisenä kertaa, kun tavattiin, niin nämä hengelliset asiat. Oli heti kato, että heille ei. Nyt kun mä tulin sairaalasta siihen, niin heti kohta tämä mies tulee ensimmäisenä. Muista hänen nimeään nyt, vanhempi mies. Kiva Jokke, kun tuli. Tari on kertonut susta, kun että sulla oli huonosti asiat. Mä sitä, niinhän oli, mutta tässähän tässä nyt ollaan. Ja no se lähti siitä, niin hänen vaimonsa tulee sitten. Tämä onpa ilo nähdä Jokke sinua, että miten sä selvisit. Mä sitä Jeesus auttoi. Joo, niin se minun siskokin aina sanoi. Mun sisko aina sanoi, että Jeesus auttaa, Jeesus auttaa. Ja hän kertoo näin, että isko on taivaan kodissa. Mä sitten, että no miten sinun asiat, onko se Jeesus, auttaako Jeesus sinua? Ei, ei. Mä sanoin, että kuule, mikä sun nimi oli kanssa, Lea. Miten Lea on, että jos pantaisiin asiat kuntoon Jeesuksen kanssa? Joo. Ja siinä minä kaikkien nähden evankelistana. Julistin kaikki synnit anteeksi Lealle kuule ja hän kiitteli Jeesusta. Halleluja. Mies ei vielä, mutta ajatelkaa, mitenkä valtavaa. Niin, ja ensin tyrmätään, mutta kun 10 vuotta meitä katselivat siellä uimarannalla Arja ja minua ja oltiin siellä todistajina ja kastettiin heidänkin näin monta siellä, tai useampia. Niin kaikki se puhuttelee, millä tavalla me lähestymme ihmistä. Niin, kun se hiljainen Paavokin, niin. Ja sitten kun yksi iltaa, se oli, istuttiin siinä vieressä hotellin vastapäätä rappusilla ja oltiin jonkin menossa, mä sanoin Arille, kun mulla ei henki kuule oikein, että istutaan vähän ja niin kuin jatketaan matkaa. Ja siihen tulee yksi naisihminen siihen sitten. Kuulitte, me ollaan suomalaisia, kun puhuttiin. Hän on Tukholmasta ja tuota, ollut Tukholmassa 20 vuotta ja hänellä on siellä huoneisto ja näin hän kertoi sitä heidän elämästä. Ja mä sitten Ari sanonkin tähän otti, että milloin sitten Jokke pääsee asiaan. Ei milloin mä pääsen asiaan, no minähän pikkuhiljaa meni asiaan. Sitten sanon, että tuota, miten se on, että onko sulla enää uskoasiat niin kuin, millä tavalla, että ei hän ole uskossa eikä. Mä sitten sanoin, että kerro omasta elämästäni hänelle todistin. Ja sitten mä sanoin, että kuule, se on niin helppoa tämä uskoon tulo, että se on, ei siinä Jeesukselle tarvitse sanoa kuin muuta kuin, että kyllä Jeesus. Tai sitten sanoi, että ei Jeesus. Mä kysyin, että mikä sun nimi on? Tuula. Mä sanoin, miten se on Tuula? Sanoisitko sinä Jeesukselle ei, vaan kyllä? Hän sanoi sitten, että kyllä Jeesus. Ja minähän pomppasin pystyyn ja julistin hänelle synnin päästön ja hänestä tuli jeesuslainen kuule. Halleluja. Ja hän sanoi, että kun tuutti Tukholmaan, niin tulukaa sitten kyllä ja kahville. Ja hän jäi sinne muutamaksi kuukaudeksi vielä, ja jolla on pietty yhteyksiä tämä tilitoppikoneen kautta.
tällaisia pieniä asioita tuolta kentältä. Ja tiedättekö, tuossa, no ei mulla mitään, on yöllä kotona sitten. Vaimo nukkuu. Velillä tietenkin on kiire, kun ne on nuoret vaimot. Joo. Minä olen ollut 30 vuotta aviossa ylikki, niin ei ole niin hoppua. Muutettiin Kemiin. Kyllä Jumala on ihmeellinen. Kerrankin minäkin sain, kuulkaasko, purkutalosta meidän avioliittokin alkoi sieltä Vantaalta, joka teidän kirja, olet lukenut mun kirjan, niin varmaan tiedät minkälainen. Vesi kannettiin kaivosta ja puuse oli vihan perällä ja oli alkeellista. Semmoinen purkutalo, minkä minä kunnostin. Niin nyt sitten, kuulkaas, kaksio, hieno kaksio, kuule. Siellä on hellakin semmoinen, että en uskalla paljon koskea siihen, kun se on kaikki tätä tilitappihommaa. Tätä. Joo, että kattilakki piti ostaa uudet, kun entiset sille hellalle kelevanut, katsoko. Se on joku semmoinen, että tuosta ja tuosta ja tuosta. Ja, joo, se on joku induktio, vaan mikä se on. Joo. Ja minä, kun vaimon kotona maalla asutti sen Rautalammella, kuule, niin siellä vanha talo, missä hänkin asui, hänen syntymä koti, niin minä laitoin hellaan aamulla tulet, kuule siellä, ja keittelin puurta, no vaimon nukkua, ja oli niin mukava siinä hellan loistessa lämmitellä. Nyt on se kiilo viety multa. Niin, täytyy vaimon nukkua, niin jääkaapista ottaa viiliä tai jukurttia. Ja sitten on nämä pakastimet ja jääkaapit, niihinkään uskalla koskea, kun ne heti hyppii numerota siellä kuule joka suuntaan, että ei ole mitään rattia, mistä väännettää. Ja sitten on tämä Tsernobylikin kuule, tiedäthän sinä, mikä se Tsernobyli on. No se on se mikro, sehän on Tsernobyli. Niin sekin on semmoinen, että siinä uskaltaa, kun tuoda nappeja kaikkia painaa, että tiedä vaikka räjähtää kuule, kun sekin on semmoista nykytekniikkaa kuule. On se mennyt mallilleen, mutta mikä siinä parasta siinä on, kuule, kun kattelee sitä olohuoneen ikkunasta, kuule, perämeri näkyy siellä, kuule, ja tutut vesistöt, ja saa veneen rantaan siihen, kuule, ja Pietarin kalaa saalita kesällä. Jaakko tulee ihan soutumieheksi mulle. Joo, kyllä on ihana, kuule. Ja tiedätkö mitä, Lapinlään niin paras urheilija seinänaapurina. Siinä on kuule nytten mulle kalaa, herra auta mua. Hän on nyt tullut just leiriltä Teneriffalta, Antti Ruskasen ja ketä siellä on kaikki ollut. Niin Jani on tullut, hän on insinööriksi lukenut, keihäheittäjä. Heitti siellä telekkarissa, oli viime kesänä, mä katsoin jonkun kerran kun se heitteli. Niin Jani Kiiskelä, hänen äitinsä on ollut helluntalainen. Ei äiti, sekö mummus, anteeksi, mummu, ollut Kemin helluntaiseurakuntaan kuullut. Ja hän tuli esittelemään itseänsä siihen, kun minä muutin, niin mä olin pihalla autolle menossa, hän tuli sinne kättiin ja käsi ojossa ja sanoi, kuka hän on, niin mä sitä kuulehan Jani, että minä kattelin telekkarista, kun sä heitit tuota keppiä, niin sulla on aika paha vika, yksi vika siinä hommassa. Katso mua hölömistynyt, että mikä mies minä olen. Mä sanoin, että kuulehän, että kun sinä puristat sitä keihästä, sitä keppiä niin kovasti, jännität niin hirveästi, niin sulla menee tehot siihen kuule, että otappa minut valmentajaksi, alkaa kuule keppi lentämään. Hän se myönsi sen, että hän jännittää. Mä sanoin, että kuule, ensi kesänä, kun sä menet heittämään, mä katson telekkarista, niin tiedät sehän, mitä mä teen. Mä panen kännyt ristiin ja sanon, että taivaisä, annappas tulla kovaa tuulenpuska nyt, kun Jani heittää. Se menee sinne 90 metriin, niin huumoria. Tehdään ystävä oikealla tavalla. No nyt mä äsken soitin vaimolle, että nyt kun Jani on tullut leiriltä, niin pyydetäänpä kahaville, ja on luvannut tulla mun synkkäreille ja näin poispäin. Musta on ihana tehdä ystäviä. Ja kuule siellä ne naapurit, ne on ihania naapureita. Tuli kuule yksi, hei sä oot se Kemijokke, minä oon lukenut sun kirjasta. Ja tuli toinenkin sanokohta, nuori rouva, joka
on Ruotsin linjan laivalla, asuu se toisessa talossa siinä. Hän on lukenut sun kirjan. No sehän kohta alkaa olla valmista kauraa, eikö niin? Niin. Ottaa vaan Jumalan aikataulu, että milloin leikkuupuimurilla lähdetään menemään. Ystävät, rakkaat, vilja kypsyy, niin täällä kuin kaikkialla. Joo. Että tällaisia pieniä terveisiä. Mutta mitähän, mä vain yhden jakeen tässä luen teille. Ota tai omista, tai älä omista, ihan miten haluat. Nämä löytyy Galattalaiskirjeestä. Ja tästä vähän haluan puhua sinun kanssasi, sinulle. Kun minäkin olen 40 vuotta kohta evankelistana kiertänyt tätä maapalloa ja eri puolilla, niin olen huomannut, että kuinka tämä sanan paikka, mikä tässä on, niin on monien kohdalla jollain tavalla mennyt hukkaan. Viides luku Galattalaiskirje ja jae 1. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina. Älkää antako uudelleen sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Mikä se orjuus on? Jos minä kysyisin tältä nuoremmalta veljeltä, niin hän tietää sen, mihinkä se ajoi hänet niin kuin minutkin. Kaikki, jotka ovat syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla, ovat orjia. Olkoot sitten tohtorihattu päällä, päässä tai mikä tahansa, synti orjuuttaa. Halleluja, mutta kuka vapauttaa? Eihän mekään koskaan päätetty, että meissä sellaisia tulee, mitä me ennen olimme. Synti vie ihmisen tuhoon. Se tuhoaa kansakunnat. Suomen kansa, mutta sinä olet kokenut vapauden. Pysyä lujana, eikä heti kun ottaa päähän, niin no minä lähden pitkäripaaseen tai johonkin muualle. Kuule, Kristus ei sinua hylkää, eikä minuakaan. Hän ei katso, oletko nuori taikka vanha, onko jakaus keskellä päätä vai ei. Hän katsoi sisäiseen ihmiseen, kun sinun sydämesi on sykkii hänelle. Ja etkä anna synnin kahleitten tulla sinun elämääsi. Tänä päivänä niin helposti seurakunnista luovut, kun tuo saarnaaja on tommonen ja tuo sisar on tommonen ja veli on tommonen. Meppäs kato peiliin ja kato omaa itsestäsi, niin minkälainen sinä olet. Me olemme kaikki ihmisiä, Jumalan luotuja, ja jokaista Jeesus rakastaa. Vapauteen hän vapautti meidät, jotka olimme orjan kahleissa, ja minnekä me olimme matkalla iankaikkiseen kadotukseen. Joka ainut meistä, niin minä siellä Tukholman puistossa, Tenu Ukkona huumeiden käyttäjänä, kun se pankinjohtaja, joka ei tunne Jeesusta, taikka ministeri. Kaikilla on lopputulos sama. Jokainen on rakas Jeesukselle. Hän ei luokittele, että tuo on lukenut niin paljon ja tuo on niin vähän. Me asetamme, joo, ministeri on se ja tuossa on tuo katuretku, ukko. Kuule ystävä, on sellainen Jeesus, joka ottaa vastaan huonoimmankin ihmisen. Minä olin yksi niistä huonoimmista. Kun Ruotsin ihmiset sylkivät melkein päälle, kun hajukin oli se, että kun metroon mentiin tunnepaanaan, kuule se tyhjeni seuraavalla asemalla. Kun synti oli pettänyt meidät täysin, orjuuttanut, oli pakko käyttää, ei kolutteli näin, oli pakko, vaikka kuinka halus minä en ota, mutta kun koko olemus huusi syntiä, huutaako sinun olemus tänä päivänä armoa? Huudatko sinä Jeesuksen puoleen armahda minua? Pyhä
kiivaus joskus tulee, kun katselee uskovia, jotka ei muuta voi kuin arvostella toinen toisiaan. Kun katsoisivat Golgatalle, kun olisi täynnä rakkautta, minkä Jeesus antaa, ei olisi aikaa arvostella toisiamme, vaan olisi hätää naapureista, ystävistä. En pyydä anteeksi, että puhun näin. Kun mun nyt pannaan puhumaan, minä puhun. Puhun itsellenikin. En puhu korkealta. Olen käynyt aikamoisen koulun lävitse, vaikka en kehu sillä. Sä mua riisuttu, 6 sentin kasvain päässä, sydän kappaleina, toipuoli keuhko ei pelaa, verenpaine tauit. Montako mulla on? Nyt on kylki tossa, että ei pysty kohta nukkumaan. Kovat kivut ollut tossa 2 viikkoa, mutta siinäpähän tulee mukaan. Kunhan minä saisin olla Jeesusta lähellä mun Herraani ja voittaa sieluja. Mulla on hätää sinustakin, ystävä. Meillä miehillä, jotka tänne tulimme, emme tulleet esittelemään itseämme eikä meidän olemuksiamme, vaan me tulimme korottamaan hänet, joka meidät on pelastanut. Hänen rakkautensa on niin valtava. Vuonna 1978, kun kaverit taluttelee mut Norra-Pahantorin puistosta pullakirkkoon, olin elämäni raunioilla. Ei ollut enää mitään valon pilkkahdustakaan. Olin valmis kuolemaan, kun jalat ei pelaa enää. Kaverit taluttelee. Kysykää rahanosto Raimolta, hän tietää, missä kunnossa Kemijoki oli. Ei sulle kerskaamisen aihe, vaan se on suuri kiitos aihe, että hän valitsi minut. Orpopoja, jolla ei ollut isä eikä äitiä. Tällaiseen ryhmään vien Herra on asettanut minutkin. Nämä on rakkaita veljiä jokainen, oikein mukavia nukkuessa. Meillä on myöskin huumoria. Meillä suomalaisilla, savolaisilla on kyllä huumoria aika paljon. Sillähän se on Herra lähettänyt mut savolaisten pariin. Vapauteen. Mitä se vapaus on? Oletko koskaan ajatellut, veljeni, nuorempi veljeni, kun sä pääsit sieltä joskus Kakolasta tai missä pääsit, niin eikö se ollut ihana, kun pääsin vapaan? Muistan, kun mut Longholmilta päästettiin sieltä vapauteen Tukholman siihen aikaista suurimmasta vankilasta, niin voi mikä ihana kesäinen päivä. Mutta kun se vapaus, ei ollutko näennäinen vapaus? Minä olin kahleissa sisäisestä maailmasta. Minä olin orja ja jälleen minä syöksyin sinne samaan, mistä minä olin päässyt hetki sitten. Ja taas kohta vietiin. Se kierre jatkui ja jatkui. Kunnes koitti se päivä. Lokakuun 28. päivä vuonna 1978, kunni. Elämän Herra kutsui. En minä enää näillä aivorippeillä ymmärtänyt, mutta sen tajusi, että nyt ollaan sillä paikalla, että teen ratkaisun. Kun sinne puistoon tuli niitä kaaleita, joilla oli raamatut käsissä, ei niillä ollut jerkut povessa. Ei ne tulleet kehumaan rikosrekistereillään, vaan ne tulivat raamatut käsissä. Jeesus rakastaa sua, Kemijoki. Entiset rikolliset tulevat sinne kertomaan sanomaa. Ja se upposi kuule Kemijokeenkin, että tuohon täytyy olla totta. Niin, katsokaa tuota miestä, niin onko se omassa voimassaan tuossa? Ei. Oletko sinä omassa voimassa? Et ole. Ei kukaan meistä. Niin. Kiittäkää Jumalaa, te jotka olette nuorina tulleet uskoon. Voinko minäkin olisin 15-vuotiaana saanut ottaa Jeesuksen vastaan, kun äitini hirrestä nosti. Ei ollut ketään kertomassa. Ne puistoon tulevat entiset rikolliset elämäni raunioilla tuomaan voittosanomaa. Jeesus rakastaa sinua, Kemijoki. Halleluja. Ja se on totta.
minuakin hän rakastaa. Kiitos Jumalalle. Ja sinua hän rakastaa. Ja hän haluaa pelastaa sinut iankaikkiselta kadotukselta. Ajattele, minne on matkalla ihminen, joka ei Jeesusta tunne. Se on kauhea paikka. Ja sieltä ei koskaan enää ei pääse takaisin. Siksi sanon sinulle, ystävä, ota tänään se askel, että saat kokea sen valtavan ilon ja sen valtavan riemun sydämessäsi, kun Jeesus vapauttaa orjan ja pysyy lujana. Miksi tänä päivänä meidän työtoverimmekin jo muutamat ovat lähteneet takaisin sinne tielle? Näinä vuosikymmenen, kun minäkin evankelistana olen, kyllä se on sattunut mun sydämeen. Kuule, moni kaveri, joka on Jumalan valtakunnan työssä ollut mukana, niin myynyt itsensä niin vähästä. Minä kun tulin armosta pelastettujen joukkoon, mä sanoin Jeesukselle, vie minut perille. Minä olen niin heikko ukko, että minä en pääse, jos et sinä vie. Heikkoja me itsessämme olemme. Vaikka sulla nuoremmalla veljellä on sitä povoa täällä, mutta se ei auta, vaan olla väkevä Jeesuksessa. Hallelujaa. Älkää antako uudelleen sitoa itsenne orjan kahleisiin. Ystävät rakkaat, Jeesus ei sido, hän ei vaadi sinulta mitään. Niin kuin Seppo sanoi, että ei Jumala meitä vaadi. Olla niin kuin se Paavo, hiljainen Paavo. Minä olin eräällä työmaalla aikanaan, kun usko olin tullut, niin siellä rakensin Siuntioon Muukan Maran kanssa. Uskova Karjalan mies Imataralta, hänen kanssa kierrettiin paljon, Jumala käytti meitä. En ole kertomaan sen enempää, mitä ihmeitä tapahtui. Rakennimme Helsingin laitoksen, puhelinlaitoksen keskuksia, digitaalikeskuksia. Siuntio yksi ja sitten Veikkolan toinen. Ja otimme aliurakoitsijana. Jorma Nevavuo, insinööritoimisto Jorma Nevavuo, semmoinen rakennusliike. Ja kuinka ollakaan, mä olin poikamies, mä asuin hänen asuntovaunussaan Veikkolassa. Me teimme työnne kunnolla parhaana mitä voimme ja ymmärsimme ja rakensimme kahdestaan. Eräänä päivänä sitten Jorma tulee sinne Veikkolan työmaalle, toinen oli jo valmis. Mä sanoin Jorma, että tuus katsoa mulla valokuvia tältä työmaalta, kun me ollaan otettu, kun oli monesta ilmaa myrskyä, piti pressuja sitoa sinne ja laittaa. Ja Jorma tulee sinne asuntovaunuun ja mä annan koko nipun sille. Se kattelee. Sitten sanoo, olitko sä näitä? Mä ajattelin, mitä sä nyt meinaat? Sitten mä huomaan, se on helluntai-teltassa. Telttakokous. Olitko sä näitä? Mä ajattelin, joo, ja aloin todistaa ja kertomaan hänelle sitten, kuka mä ennen olin ja kuka mä tänään olen. Ja te olette tehneet työnne täällä Maran kanssa kunnolla ja minä olen täällä kironnut ja möykännyt ja te ette ole puhuneet mitään. Ja minä alan itkemään, minun kyllä täytyy lähteä täältä. Että kun yleensä se uskova, että tyrkyttää heti ja tuputtaa. Menneen sitten lähettää ulos, Mara oli se rakennustyömä, menneen Maran tykö. Ootko samoja kuin tuo Jokkekin? Mä sanoin, että mitään niin samoja kuin Jokke. No niitä uskovia. No Mara alkaa kertoa sitten, kuinka hän Ritu ja Närhen Timppa ja ketään siellä oli ollut Imatran ajoissa siellä puistossa. Ja Mara oli jo kaatokännissä ollut, niin ne oli rukoilleet siinä puistossa hänen puolestaan, niin hän selvisi täysin sillä hetkellä, kun rukoiltiin. Ja kertoo Jormalle, että hän on katsonut tuota merkillisimpiä miehiä. Te teette kaikkea, te osaatte kaikkea ja minä olen täällä kironnut ja möykännyt. Nyt minä lähden, minä alan itkemään. Olimme hiljainen Jokke ja hiljainen Mara, niin kuin hiljainen Paavo. Ei aina tarvitse olla tuputtamassa ja puhumassa, vaan odotetaan Jumalan aikaa. Jumala antaa meille viisautta ja ymmärrystä kaikkeen. Vapaute hän on vapauttanut. Ei tarvi olla kuin kyntöruuna keväisellä pellolla, että kun minä yritän olla uskovainen.
kun minä yritän olla uskovainen. Minä lopetan justiinsa, pitää yrittää. Niin, mulle tuli yksi sano, että ei saa ravintolankaan mennä. Minähän kiesin ravintolansa kuule monta vuotta uskovaisena miehenä. Joo, käytiin laulamassa siellä ja todistamassa ja kaduilla ja toreilla. Ja uskovaiset tulee, ettei ravintolan saa mennä. Mä menin viinakauppaankin Kemissä kuule, niin johtaja heitti mut ulos sieltä. Tai ei heittänyt, mutta talutti niin kuin varovasti ulos minut sieltä. Kun minä menin viemään ilmoitusta sinne seinään, että vähän osasta joulujuhla Kemissä siellä koululla, niin tänne et pane tommosia ilmoituksia. Mä että kuule, näitä sinun asiakkaitahan minä tahtoisin niin kuin auttaa, että ne tulisi tuonne. Ei, tänne et pane. Ulos. Ei katota makaronin läpi, kuulkaa, kuka menee taivaaseen ja kuka ei. Kaikki, jotka ovat uusi luomus Kristuksessa, jotka on syys vapautettu synnin ja saatanaan kahleista, ei meidän pidä sanoa, että kuule, meidän oppi se menneen. Mikä helluntai oppi sut taivaaseen vie? Sanoppa se. Ei mikään. Vaan Jeesus oppi vie taivaaseen. Niin. Minä olen sanonut niin monta kertaa, että siellä taivaassa on yhtä helluntalaista. Niin. Ei ensimmäistäkään. Se on kaikki jeesuslaiset. Niin. Nämä seurakunnat on seurakuntia. Mutta totella Jeesusta, kun hän vapauttaa synnin ja saatanan kahleista, niin lähdetään seuraamaan Jeesusta noin kiltisti. Hänen askelissa kaste, hauta ja näin poispäin ja täyttyä pyhällä hengellä ja tulella. Voiko olisi pyromaaneja tässäkin kylässä oikein paljon, jotka heittäisi taivaan tulta eikä polttaisi mitään rakennuksia, vaan tulta, joka tarttuisi poks sinuhun ja minuhun ja niin kuin silloin Tukholmassa kuuleko se tuli paloi siellä, kun meitä toista sattaa rikollista tuli uskoon 2 vuoden aikana. Niin uskova sekin poksahteli oikein, kun oli niin hengellä täyttyneitä kuule ja ne rakasti meitä ja rakasti toisiansa ja kuule pastoreita rakastivat ja kaikkia. Halleluja. Se oli jotakin. Muista aina, kun kuule rukouskokous oli siellä Tööpeskaattanilla, niin kuule, sali oli niin täynnä, että ei herätyskokouksessakaan aina ollut niin täynnä. Ja kuule, kun vasta usko on tullut, kun tuli palo tuolla kuule, ja siellä palo tuli jotkut seisoja ja rukoilija huusi, ja jotkut oli polovillaan siellä penkkien välissä, ja ei siinä kukkaan katso, että no miten se tuolla tavalla rukkoilee, ja miten se tuo tuolla tavalla. Siellä kaikki huusi, että Herra, lisää tätä, anna minä nähdä vielä enemmän voittoja. Herra Jeesus, siunaa meitä, siunaa tätä kaupunkia. Ja olit suuret herätyksen ajat, minä kaipaan, ja se tulee pian, Kemistä se alkaa, halleluja. Äläkää tuluko sinne, pysykää täällä, ootelkaa. Halleluja. Lapista se lähtee, me lähdetään Lapin kiertueelle kohta, veljet, kesäkuulla. Tulta taivaasta. Ole ahne. Kuulehan, Jaakko, veljeni, niin sä oot pikkusen melko vanha, et niin vanha kuin minä. Niin tai mä muistan tarkkaan. Niin sanoppa, onko se ahneus synti? Ahne. Niin. Niin kuin mitä. Aha, sä panit niin kuin pikkusen oven raolleen. Ja että saa ahnehtia. Jaa, joku sanoo, että ahneus on synti. No, miten se nuorempi veli Matti on? No kuule, kun minä tulin uskoon, niin mä sanoin taivaan isä, että mä tahon voittaa 2 miljoonaa sielua, niin onko se ahneutta? Päästätkö sä mut synneistä? Ja se ei ole synti. Kiitos, että sä päästit mut synneistä. Olla ahne oikealla tavalla. Herramme Jeesuksen nimessä. Kuulkaa näin iso joukko teitä täällä. Ja sinä jokainen teistä voittaa yhden tänä vuonna, niin eihän se kuule, alappas meidän pankinjohtajan juttu se isompaa temppeliä tänne hommaamaan. Niin. Kuinka moni teistä uskossa? Nostakaapa käsipysty, anteeksi. Oho, se kerrotaan 2. Onko muita, jotka haluaa voittaa vaikka 2 sielua tänä vuonna? Ja loput te voitatte 1. Joo, se lisääntyy tämä seurakunta noin 300. Joo. Ja seuraavana vuonna tuplat siihen, niin tämä pikkukylä on kohta evankelioitu.
Haluammeko me? Taivas katsoo sitä. Haluammeko me? Me ollaan velinä päätetty, että me mennään sinne, mihinkä muut ei mene. Ensikäisenä meillä on kovaislaitteet, menemme ympäri Suomea kovaislaitteiden kanssa kadulle, sinne mihin Herra johdattaa, viemään evankeliumia seurakuntien kanssa. Nyt on aika tulla mennä sinne, missä ihmiset on. Tämä vanha ukkokin vielä jaksaa, kun ottaa välissä pillereitä suuhun ja näin poispäin. Herra voi auttaa ilman pillereitäkin. Mutta nyt enääpä en, aika on rientänyt ja painetaan päämme loppurukoukseen. Rakas taivaallinen Isämme, kaikki valtias, kiitos Jeesus veresi voimasta. Kiitos siitä, että sinä et heikoin takallasta hylkää. Sillä vapauteen sinä vapautat. Sinä olet ainoa, joka voit meitä auttaa. Sinä annat syntejä anteeksi, Herra. Annat voiman tulla Jumalan lapseksi. Tässä kun rukoillaan, niin Jumalan lähettinä kysyn, onko joku tänä iltana tässä temppelissä, joka pyytää, että Herra, anna mun synnit anteeksi. Saammeko muistaa esirukouksessa sinua sitten, vai onko täällä joku, joka tarvitsee Jeesusta, että anna Jeesus synnit anteeksi. Kohota käteesi merkiksi Herralle, niin rukoillaan sun kanssasi. Onko joku ystävä, joka janoaa Herran puolen, kaipaa Jeesuksen puolen. Ole rohkea ja esitä se Jeesukselle, niin hän näkee sun käteesi. Vai olemmeko kaikki uskovia tänään? Siellä oli rohkea mies. Onko vielä joku toinen yhtä rohkea täällä kuin tämä ystävämme? Kysyn vielä kerran, onko joku vielä, joka haluaa, että Jeesus anna minunkin syntini anteeksi. Niin sinulla on mahdollisuus nyt. Rakas taivaallinen Isämme, kaikki valtias Jumala. Kiitos Jeesus, että sinälle ystävälle, joka kohotti kätensä sinun puoleesi, niin saan julistaa hänen kaikki synnit anteeksi annetuksi tässä ja nyt. Sillä sinä annat Jeesus syntejä anteeksi. Kiitos, että siunaat, Herra, tätä seurakuntaa, siunaat tätä paikkakuntaa. Vuodatte henkesi voima oikein jokaiseen janoavaan, Herra. Kiitos, että tämä kaupunki tulee tuntemaan sinut, Herra. Nuoret ja vanhat, ja tämä seurakunta tulee kasvamaan, sillä tämä on sinun seurakuntasi. Kiitos, Jeesus, että siunaamalla siunaat veljiä, jotka vastuuta kantavat, ja heikointakin lastasi. Tätä me pyydämme, Jeesus, sinun pyhässä nimessä, ja kosketa sairaita, niitä, jotka, Herra, tuolla istuvat ja sairastuvat, niin kuin minäkin, niin sä oot voimallinen tälläkin hetkellä koskettamaan, Herra, sinun käteesi on voimallinen käsi, Jeesus. Kiitos, että ihmeitä tapahtuu vailla määrää. Jeesuksen nimessä olkaa siunattuja. Aamen.